Moi, mun nimi on Karo ja mun kanava YouTubessa on Karo Maalta. Mä teen yleensä videoita maataloudesta, ruoantuotannosta ja omavaraisuudesta. Mutta tänään mä otan teidät mukaan oppimaan asioita, joita mä oon oppinut 10-16-vuotiaana asuessani Länsi-Afrikassa, Senegalissa. Edellinen video kertoi siitä, kuinka tiskataan vähällä vedellä. Ja nyt mä yritän demonstroida teille, kuinka pestään hiukset ja pestään oma itsensä vähällä vedellä ilman että mun tarvii olla tässä videossa alasti. Mutta idea on siinä, että jos vesi täytyy hakea tosi kaukaa, suihkussa on kantovesi, suihkussa niin sanotusti, tai jos kaivolle on vaikka 5 kilometriä tai muuten vettä on vähän käytettävissä, niin millä tavalla se onnistuu. Tervetuloa mukaan. Ensin tarvitaan sitä vettä. Silloin kun mä opettelin tätä asiaa siellä Afrikassa, niin mulla oli ehkä noin 20 litran ämpäri. Ja tää on 10 litran ämpäri, mutta otetaan niitä kaksi. Jos mulla ei olisi pitkät hiukset, niin mä pystyisin kyllä tällä 10 litralla pesemään itseni. Mutta niin kuin kaikki tietää, niin se saippua pitää saada hiuksista pois. Joo. Eli idea on se, että ihminen on tämmöisessä kyykkyasennossa. Miten mä näen? Näettekö te mut? Ihminen on tämmöisessä asennossa. Voi istua myös jakkaralla, jos ei pysty olemaan tällä. Sitten sulla on tämmöinen kippo. Sä otat sen ja alat kastella ittees sillä tavalla, että kun sä kaadat sitä vettä tänne, niin sun koko kroppa kastuu. Sä tarvit ehkä 2 tämmöistä kippoa ittees kastelemiseen. Sitten sä otat sitä samppuota ja laitat peset ne hiukset näin joka puolelta. Otat ehkä vähän vettä, noin. Ja huom, pari kippua on vasta mennyt. Ja sitten sen jälkeen et huuhtele, vaan laita taas vähän itsellesi joka puolelle sitä vettä, noin. Saippuoit. Kaikki jalat, kädet, joka paikasta. Näin. Ja sitten alat huuhdella. Ja sitten huuhtelet silleen, että se vesi menee ylhäältä alas koko sun kropan yli. Ja mä luulen, että mä saan kaiken saippuan näillä 20 litralla pois. Hiuksia täytyy aika tarkkaan, mutta ei saa tehdä silleen, niin kuin suomalaiset tekee saunassa, että tästä ja tonne yli, vaan niin kuin tästä vaan ja ihan hiljaa varovasti valuttaa. Jos ihmisen täytyy käydä suihkussa eikä sillä ole enempää vettä kuin se 10-20 litraa, niin silloin on toimittava näin. Jos olisi vielä kylpyammeessa, niin saisi sen veden vielä talteen niin, että siinä voisi pestä vielä joku toinenkin itsensä. Mutta sellaista ei ainakaan siellä Senegalin päässä ole. Ehkä mä demonstroin tämän joskus vaikka jossain uimarannalla. Sanokaa, mitä ajattelette tästä. Onko kokemusta? Onko tarvinnut pestä itsensä vähällä vedellä? Ja miten se onnistuu? Kiitos, kun katsoit. Moi moi. Ja vielä sitten ennen kuin jatkan töitä, niin semmoinen asia, että käy tilaamassa mun kanava. Karo Maalta YouTubessa. Moi moi!